Olen Lasse Jokinen. Tulin sähköjokisen palvelukseen vuonna 1984 ja vuonna 1988 tehtiin sukupolvenvaihdos, jolloin tulin yrittäjäksi Sähköjokiselle ja samaan aikaan minut valittiin toimitusjohtajaksi ja toimin tässä tehtävässä vuoteen 2023 asti. Alkuidea tähän, että miksi lähdettiin tekemään tätä kapupylvästä, niin tuli siitä, kun me oltiin jo useamman vuoden valmistettu näitä betonialustoja, mihin asennettiin valasinpylväs. Ja betonialustojen valmistus ja asennusmarkkinointi, tämmöinen käyttö on, se on kausiluonteinen juttu. Eli talvella niitä ei juurikaan asenneta eikä käytetä. Niin meillä oli aikaa ensinnäkin talvella. Ja me usein mietittiin, että mitä me ruvettaisiin silloin, kun yritys oli alkutaipaleellaan, niin 80-luvun alussa ja siellä loppupuolella, että mitä me sitten tehtäisiin, kun meillä oli semmoista hiljasta. Ja sitten vuonna 1992 tielaitos yhtäkkiä päättikin antaa tämmöisen määräyksen, että valasinpylvät, mitä käytetään valtateellä, missä on nopeusrajoitus yli 50 km/h, niin se valasinpylväs pitää olla törmäysturvallinen. Silloin me katsoimme tilaisuuteemme tulleen, että no nyt, tossahan on meillä hyvä juttu, että kun jalustaa asennetaan kuitenkin pylväs, niin se tukisi tätä toimintaa ja niitä voidaan sitten valmistaa ympäri vuoden. Betonivalmistus talvella on vähän hankalaa, koska maa-ainekset jäässä ja kaikkea. Niin tästä lähti idea, että tämä voisi olla meille sopiva tuote. Lähtökohtainen pylväsidea oli tällainen, että meillä on ulkovaippa pylvässä, joka on tehty teräksestä ja se 3 lohkosta, jotka sitten aukeavat siinä törmäystilanteessa. Ja sitten pylvästä saatiin tarpeeksi jäykkä, niin ajateltiin, että se vaatii jonkun sisärakenteen. Ja siihen sitten ideoitiin tämmöinen toinen putki siinä pylvään sisällä ja siitä tämä nimi tuli tämmöinen kapu 2-putkisysteemi. Sitten kuitenkin kun vihdoin viimein kun saatiin se prototyyppiaste ja tehtiin siihen omia törmäystestejä, niin todettiin, että ei se ole toimiva, että se oli liian jäykkä ja jätettiin se toinen putki pois sieltä. Kapupylvän rakenne on tällainen, että se ulkovaippa muodostuu 3 tämmöisestä pituussuuntaisesta lohkosta. Ja ne lohkot on kiinnitetty sisäpuolelle hitsaamalla toinen toisiinsa semmoisille pistepätkähitseillä. Ja syy, miksi on tehty näin, on se, että sitten tässä törmäystilanteessa, kun auto törmää pylvääseen, niin se ei ole umpirakenne, vaan ne pistehitsit lähtevät aukeamaan toinen toisistansa ja se joustaa se pylväs ja kuoriutuu vähän niin kuin banaanikuorittaessa. Törmäysturva pylvään määrite on asetettu tällaiseksi, että kun auto törmää siihen tässä virallisessa törmäystestissä, mitä tehdään, niin 100 km/h on tämä törmäysnopeus. Niin silloin, kun auto törmää, niin auton vauhti pitää hidastua hallitusti. Se ei tässä törmäysprosessissa saa hidastua liikaa. 100 kilometrin törmäyksen jälkeen loppunopeus autolla, kun se on mennyt sen pylvään läpi, niin pitää olla 53 km/h tai vähän enempi, että se ei ole katsota liian jäykäksi ja vaaralliseksi kuljettaa. Että hidastavuus ei saa olla liian nopea. Kun pylväs alkoi menemään markkinoille ja tuli käyttöön, niin aika nopeasti siihen tuli jo tällaisia palautteita esimerkiksi asentajilta, että tämä on helppo asentaa. Ja sitten kun alkoi tulemaan ensimmäisiä tämmöisiä todellisia törmäyksiä, niin siellä ei tapahtunut loukkaantumisia ja saatikka kuolemaan johtaneita törmäyksiä. Me koitettiin itse seurata aina, kun tilattiin uusi pylväs meiltä, niin vähän selvitettiin siltä asentajalta, ketä sen oli tilannut yritykset, että miltä se pylväs näytti. Ja pyydettiin materiaalia, että joku lähetti kuvia niistä pylväistä ja jopa lähetti pylvään tän meillekin ja saatiin katselle. Joo, näin se on toiminut, mitä se ideakin siinä oli. Joo, mehän tehtiin omia törmäystestejä tällä pylväsrakenteelle moniakin eri nopeuksilla. Ja ensiksi tehtiin nopeus 30 km/h. Sitten tuli vaatimus, että pitää olla
70 kilometrin testinopeus. Tehtiin 70 niitä ja sitten seuraavaksi sitä korotettiin, että sitten pitikin tehdä jo 100 kilometrin tuntinopeudesta näitä testejä. Ja meillä oli sitten erilaisia testiratoja täällä Norrbakussa. Ensimmäinen oli Lemminkäisen tuolla Montulla, mihin oli tehty tämmöiset kiskot, missä auto kulki vanteillaan sitä kiskoa pitkin. Ja sitten seuraava rata, että saatiin 100 kilometriä, niin rakennettiin valtion rautateille tuonne rautatielle, joka on niin pois virallisesta käytöstä. Sinne tehtiin testirata ja siellä sitten tämmöisen vajeritaljan välityksellä vedettiin sitä autoa ja saatiin se 100 kilometriä nopeudesta tällä törmäysautoilla. Ja käytettiin näissä törmäyksissä tämmöisiä vanhoja autoja, mitä tuolta Suulien päästä löytyi ja haettiin ja kylältä. Ilmaiseksi niitä kaikki meillä antoi, koska kerrottiin, että menee tämmöiseen törmäystestiin tapahtumaan, niin saatiin tämmöisiä autoja käyttöömme vanhoja. Silloin kun kapupylväs saatiin markkinoilla vuonna 1994, niin silloin oli just ollut käytössä Suomessa pari vuotta tämmöinen amerikkalainen idea, tämä liukulaippapylväs, mitä yksi suomalainen yritys valmisti. Ja sitten siinä jo 2 vuoden aikana me tätä kapupylvästä testattiin ja kehiteltiin ja todettiin, että tämä niin sanottu liukulaippaversio ei toimi törmäyksessä kunnolla. Joko se laippa ei auennut lainkaan, tai sitten jos se aukesi, niin se oli kuitenkin niin piukka, että ne törmäystapahtumat, mitä tapahtui, niin ei kuitenkaan ollut kovin turvallisia. Ja sitten siihen aikaan oli myös tullut alumiininen pylväs markkinoille, joka törmäsi testeissä ja todellisissa törmäyksissäkin toimi todella hyvin, koska alumiini on niin tämmöinen joustava materiaali. Mutta sitten ongelmaksi alumiinipylväällä tuli tämmöinen, että se ei kestänyt tuuliolosuhteita ja valasin painoa ja ne rupesi taipumaan ne pylväät. Ja loppujen lopuksi myöhempin vuosin jopa meni tuulessa poikki. Me aloitettiin tosissaan tämä kapupylvän valmistus vuonna 1994 ja se meni siinä aika mukavasti se touhu. 1997 saatiin tosissaan tämä Ruotsin kauppa siinä vetämään ja sitten tapahtui tämmöinen aika paha katastrofi vuonna 1998 lokakuun 20. päivä, muistan sen niin eilisen päivän vielä, niin edellisen päivän Lemminkäinen teki piha-asfaltointia meidän tässä tuotantolaitoksen ulko-oven edessä ja pistivät siihen, siinä oli tullut pieni kuoppa siihen asfalttiin, niin siihen tuli semmoinen 4-5 hengen porukka tekemään semmoisen pienen asfaltin paikkauksen, pistivät siihen 200 litraa varmaan asfalttia ja sitten iso semmoinen kosoniliekin lämmitti ensiksi sitä asfalttipintaa siinä ulkoseinän vierestä ja laittoi asfaltia ja lähtivät pois ja kello oli jo 3 iltapäivää siihen aikaan. Ja suurin piirtein 5 aikaa sitten me lopetettiin työskentely ja mä menin pistämään ne halliovet kiinni ja lähdin kotiin. Ja aamuyöllä, muistaakseni 5 aikaa, niin mulla soi kotona puhelin, tuli murtohälytysilmoitus ja lähdin sitten katsomaan, että mitä tapahtuu. Ja avasin sitten ulko-oven ja katsoin, että jaha, taivas niin helottaa täällä tehtaalla, mikä on kilometrin päässä tällä niin punaisena ihan täysin. Silloin en vielä ihan tajunnut, että mistä on niin kysymys, mutta sitten kun lähestyi tehdasta, niin näin sitten, että siinä on niin sinistä vilkkuu ja valoa joka puolella ja paloautoa monta ja letkuu vedetään ja tuotantolaitos siinä sitten palaa ilmi liekeissä. Ja silloin vasta niin rakennuksen katto oli niin palo siitä, suurin piirtein siitä ulko-oven kohdalla, mistä asfalttityöt oli tehty. Ja siellä rakennuksen sisällä oli sitten kaasupulloja ja kaasupullo kun räjähti ensimmäisen kerran niin ja sitten lensi palavaa puutavaraa noin jopa 200 metrin päähän naapuristoon, niin palokunta otti vähän semmoisia taka-askeleita sit siinä, että eipä uskallakaan olla kovin lähellä tuota rakennusta ja koittivat sitten sammuttaa siinä sitten niin puoleen päivään asti, mutta ei onnistunut koko rakennus 1000 neliöä siinä tuhoutui sitten kivijalkaa myöten. Ja näillä on nämä pylväsvalmistuslinjat, mitä me oltiin siihen vuonna 1993 pistetty, niin kaikki tuhoutui ja meidän pylväsvalmistus kerta kaikkiaan loppui puoleksi vuodeksi. Meillä ei ollut koneita tehdä, koska ainoat koneet, mitä missään maailmassa on, ne oli siinä hallissa ja kaikki tuhoutui. Ja siinä sitten kesti puolen vuotta, että me saatiin ne koneet elvytettyä henkiin ja tehtyä uusi rakennus. Ensiksi siirryttiin toiseen paikkaan toimimaan, ei siinä hallissa pystynyt mitään tekemään. Että oli hirveä katastrofi ja henkisesti todella raskas tilanne. Se, että elämäni pahimpia tilanteita voisi sanoa.
Meni vuosi suurin piirtein, kun selvitettiin palon syttymissyytä, kaikennäköisiä poliisitutkimuksia kuulusteluilla. Aika selvää oli jo kyllä nopeasti se, että se syttyi sen tulityön yhteydessä. Joku rakenne jäi kytemään, mutta sitten lemmikäinen, joka työn suoritti, niin olivat työntekijät käyneet justiin tulityökurssi kas kummaa pari viikkoa aikaisemmin. Olivat tehneet työ kaikki ohjeiden mukaan. Heidän vastuuvakuutusta ei käytetty, koska ei ollut työvirhettä. Ja me oltiin vähän alivakuutettu, koska meidän toiminta oli laajentunut, ei oltu ymmärretty vakuuttaa kaikkia. Ja vuoden päästä vakuutusyhtiön pohjalta teki päätöksen, että käytetään lemmikäisen vastuuvakuutusta. Ja silloin niin kivi sydämeen putosi pois, että saatiin niin taloudellinen korvaus vuoden päästä vahingosta. No siinä oli aika tiukka sitten se tilanne, että meillähän oli vakuutettu rakennus onneksi ja ihan hyvinkin se rakennus, mutta koneet ja laitteet ja varasto ei ollut vakuutettu juuri lainkaan. Niin sitten kun me saatiin kuitenkin siitä rakennuksesta se vakuutuskorvaus, niin sitä korvausta käyttämällä me pystyttiin sitten tekemään nämä koneet niin kuin uudestaan ajamaan niin kuin ylös. Ja rakennus tehtiin sitten vasta myöhemmin, sitten, kun oltiin saatu tämä vastuuvakuutuskorvaus. Tuolla teillä, kun liikkuu ja katselee, niin aina huomio kiinnittyy näihin valasinpylväisiin ja niihin jalustoihin. Suuren mielenkiinnolla seuraan aina, että onko näkee uuden valasinpylvään tai vaikka vanhankin tullut tiedellä, että onko se sähköjokisen tuote. Ja aika usein se on. Ja jopa tästä kun menee Pohjoismaihin, Ruotsiin, Viroon, Baltian maihin, Englantiin, Belgiaa, tämä tapaisia, Islantiin, niin siellä näkee sähköjokisen kapupylväitä. Monessa maissa näkyy myös sähköjokisen betonijalustoja. Ja antaa oikein hyvän tunteen, että tämmöinen pieni kylä Normakku Porin kyljessä ja täällä tämmöinen yksinäinen sähköjokinen pieni perheyritys aikoinaan alun perin, niin on pystynyt ideoimaan ja kehittämään tämmöisen tuotteen, joka on siis kerta kaikkiaan laajalti levinnyt moneen maahan ja saa kiitosta toiminnallansa ja yritys saa kiitosta. Että erittäin suuren mielenkiinnolla tätä seuraa, että on tämmöinen vakaa yritys ollut ja hyvä maineinen ja pitkään markkinoilla ollut. Yli 50 vuotta toiminut samalla toiminimellä ja edelleen toimii ja hieno niin kuin historia.